Hello everyone, this is Elias Kahila, pop rock cellist and a cello teacher. And in this video, I will explain three new ways to play the cello. Three new cello playing techniques. I've been working on those techniques for the last 20 years myself. And the idea is that they all base on the blues. And one of those techniques is called Shufflebow groove. This kind of funky, groovy way to use the bow in a different way. And this video is from the pop rock cello workshop that I did just recently in Finland. Hope you like it. Thank you very much. Tervetuloa tiettävästi ensimmäiseen Suomessa järjestettävään pop rock cello-klinikkaan. Elikkä mä aloitin vuonna 1991 Jokilaaksen musiikkiopistossa. Mulla oli tosi kannustavat vanhemmat ja tosi semmonen vaativa puolalainen hyvä opettaja. Mä oon nyt valmistunut sellaiselta opettajaksi ja cellistiksi. Mä opetan cellua Jyväskylän musiikkiopistoyhdistyksessä. Ja sitten mä teen keikkoja Elias Kahila-bändillä ja muiden artistien kanssa. Mä katsoin televisiosta 13-vuotiaana The Eagles-yhtyeen comeback-keikkaa Hell Freeze is Over. Se on ollut semmonen ykkösbändi melkein siitä lähtien. Pop rock cello-termi. Mä tarkoitan sillä mustaa musiikkiin, elikkä bluesin pohjautuva musiikkityyliä. Soitettuna tyylinmukaisesti cellolla, elikkä blues, soul, R&B, funk, pop rock, rytmimusiikki. Electric Light Orchestra, jos joku tietää 70-luvulta. Oli ensimmäinen semmoinen, joka vähän rohkeammin yritti saada jousisoittimia sinne, celloa ja viulaa. Mutta sitten apokalyptika on tietysti hienosti saanut monipuolistettua cellosoundia ihmisten mielissä. Eli pop rock cellon ydin on siinä, että pitäisi pystyä samoihin juttuihin kuin kitaristi, basisti tai rumpali. Vähän riippuu siitä, mitä tekee. Sellaiselta tekniikka, mitä tarvii pop- ja rock-musiikkiin, eroaa aika paljon klassisesta. Nämä musatyylit on jollain tavalla jopa toi vastakohtia. Rytmikäsitys ja estetiikka, kaikki tämmöistä on erilaisia. Laidback-rytmiikka tarkoittaa sitä, että soitetaan pikkusen sen rumpalin jälkeen. Eli ei pidä kiirehtiä tempossa.
Siinä syntyy tietynlainen musiikillinen ilmiö, swengi. Esimerkiksi rap-musiikissa pelataan tosi paljon tällä tavalla, taiden kanssa. Trendi monien klassisesti kouluttajien sellisten keskuudessa on kokeilla soittaa poppiisiä ilman semmoista minkäänlaista opetusta siihen. Ja YouTube on täynnä tätä. Eli tämmöinen poproksella homma on aika lasten kengissä mun mielestä vielä. Se on oikeastaan ei vakavaa hauskanpiden kohdetta ehkä. Sama homma jos Will Smith tai Jay-Z lähtisi laulaa oopperaa, just for fun, hip-hop-tietämyksen pohjalta. Mutta tämän takia tarvittaisiin esimerkiksi musiikkiopistoihin poproksella linja. Sitten mä hain Toto-yhtyeen rumpali Jeff Porcaron Rosanna Halftime Shuffle -tyylinen groove. Eli tästä biitistä on kyse. Mä ajattelin, että mä poimin ton ja teen siitä jouselle version. Tämmöseen musiikkiin tarvii sekä kolmimuuntaisuutta että tiukkaa dynaamista fraserausta jouselta. Mä haluaisin ottaa Jeff Porcaron pasarin iskut ja ottaa niistä semmosen dynaamisen vetojousen ja hi-hateista sellaisen hiilimajousen. Sitten mä niistä rupesin miettimään semmoista harjoitusmetodia, millä tämän biitin tavallaan voi hidastaa. Se menee näin. Ja sellisteille tiedoksi, että tuo pitää soittaa aina metronomin kanssa hitaassa tempossa. Redraman live-veto, johon on nauhoitettu jälkeenpäin sellat päälle. Mä soitin tämmöstä tasajakosta versiota tästä Shufflebow-kompista. Tämä mahdollistaa sen, että jos bändissä on cellisti, niin siellä on mukana myös rumpa. Kaksi kärpästä samalla iskulla. Se tuli törmäämään tuohon neuvon, niin ja se meni sillä, että se sattui katsomaan meidän soundcheckia, Elias Kahila bändin soundcheckia. Ja sitten kutsu minut myöhemmin omalla keikalla lavalleen. Mulla ei ollut mitään aavistustakaan tämmöisestä. Ja mulla on pikku pätkä tuosta levottomasta tulkimusta, jos haluatte kuulla. Thank you.
round. Thank you. Horisontaalista pitsikauttotekniikkaa. Lähinnä sen takia, että kun mulla on sellu näin päin, niin tuntuu, että mä saan vähän paremman grooven siinä aikaan. Mutta se on pikkusen vaikeampi soittaa tällä tavalla kuin tällä tavalla sellua, koska se vaatii pikkusen enemmän voimaa sormilta. Ja peukaloasento on myös erilainen. Jos normaalisti peukaloasento on täällä otelavan takana sellulla, niin tässä kohden se menee tuosta otelavaa tavallaan läpi. Se pitää olla noin. Laidback-rytmillä kuin rumpalikin. Elikkä ei saa etuilla yhtään. Varsinkin jos on monta säväytä yhtä aikaa paikalla. Populaarimusiikki aika lailla pohjautuu sille niin kuin bluesiin. Ja tästä syystä myös esimerkiksi monet asiat, mitä kitaristit käyttää, miten ne improvisoi riffejä, sooloja tekee, pohjautuu tämmöisiin niin kuin blues-pentutonisiin asteikoihin. Mä en onnistunut löytämään sellolle blues-pentutonisiin asteikoihin sormituksia. Sitten mä tein semmoiset sormitukset, koska mä en löytänyt niitä sitä. Näillä sellon sormituksilla on tarkoitus, kun niitä soittaa, että niihin tulee semmoinen tavallaan kartta, jonkinlainen oikotie jopa niin kuin jameihin, riffien tekoon, improvisaatioon ja soolojen tekoon. Mä soitan tämmöisen blues-pentatonisen molliasteen. Tämä on Cello-Bassin kanssa semmoisia ensimmäisiä juttuja, jossa on vaikka kuvitteellisesti pop-rock-cellulinjalla oppilassa. Tämä bluesin opetteleminen. Jos vaikka haluaisi opetella joku siisti riffi, joka kuuluu vaikka radiossa, niin sen saa noin 5 kertaa nopeammin opeteltua, jos tietää vaikkapa pentatonisen molli blues. Thank you.
Klassisessa musiikissa yleensä improvisaatio tai improvisaation opettaminen on vähän semmoinen pelottava ollut, ainakin itselleni. Mutta kun opettelee tämmöiset blues-asteikot, niin se on hauskaa. Ja meillä on esimerkiksi oppilaiden kanssa soittu sillä tavalla, että toinen komppaa ja toinen soittaa sooloa, mutta se pitää soittaa näillä blues-pentatonisina sävelillä. Ja nyt mä demonstroin semmoista tilannetta, mikä on vaikka niin oppilaan kanssa tunnilla. Tallalta lähtee mulla tämmönen parkusperrön piezo ruupi, kaksi semmoista. Ja se menee tosta semmoista piuhaapitkin tuonne sellon alapuolelle. Tohon. Eli tää on tämmönen vihreä mätikkymys. Ja mun isä on tehnyt siihen semmosen patenttikiinnyksen, millä se pysyy kiinni siinä. Sit se lähtee tosta ihan normi kitarapiuhalla. Ja mulla on täällä virtalähe ja sitten kuusi pedaalia. Ja sitten tästä se menee tuonne eteenpäin TI-boksiin ja sitten miksailet tuonne. Tai Ilkalle aplodit. Sitten miksailet tämä. Mutta hei, minkä takia Cellisti käyttää pedaaleita livenä? Jousisoittaja, kun soittaa bändin kanssa, niin pitää olla jonkinlainen suunnitelma siitä, että miten miksaa sen oman juttuunsa. Täytyy esimiksata soundipaketti, joka menee tuonne miksaajalle. Se tarkoittaa sitä, että mulla on tässä semmoinen volyymepedaali, jolla mä voin muuttaa mun sellon äänen painetta. Siihen aina kun tulee vaikka soolo, niin täytyy painaa täältä soolopuustiin. Silloin se kuuluu lujempaa. Ja on turha luulla, että miksaaja ehtii nostaa selloa johonkin sooloa. Että jos ei saa vaikka kuuluvia soidenta, se ei välttämättä ollenkaan miksaajan vika. Mutta omista käsistä tosiaan lähtee 98% soundista ja nämä pedaalit on vaan tämmöistä niinku, ihan niinku viimeistä varten. Ihan tämmöisiä perusasioita, pitää saada kuuluviin oma soini. Annan yhden esimerkin siitä, että kuinka tämä pedaalimiksaus toimii. Mä olin tuossa lauantaina soittamassa tuossa Psycho-yhtyeen levyjulkaisukeikalla Lutakossa. Ja se oli hieno kokemus, kävin soittamassa siinä vieraan yhdessä biisissä. Ja siinä on alussa semmoinen kohta, missä on pelkästään laulu, piano ja sello. Eli hiljainen kohta. Mä pystyin laskemaan sen varaa, että mä soitan vähän hiljempaa alussa. Sitten siihen tuli soolokohta kahden minuutin kohdalla. Siinä mä sitten vaan rupesin soittamaan mahdollisimman lujaa ilman, että se vaikuttaa soundiin. Mm-hmm.
iso tämmöinen dynaaminen ero, mikä voi saada ihan vaan pelkästään niin kuin ranteella soittamalla. Mutta sitten kun iskee bändi, eli tässä tapauksessa rumpali, kaksi jack-gitaraa, basso, kosketinsoittimet, taustalaulut ja laulu, niin jos mä en tekisi mitään täällä pedaaleilla, niin se loppuisi todella, että ei sitä kuuluisi enää yhtään mitään. Joten mä pistin täältä tämän volume-boostin päälle. Myöskään ei kannata laittaa liian lujalle omia kamoja, koska sitten tulee sellainen feedback-ongelma, eli nämä monitorit alkaa kiertämään. Monet sellaiset pedaalit, jotka toimii sähkökitaristina, ei toimi jousisoittajassa samalla tavalla. Säröpedaalit varsinkin. Eli jos haluat semmoista rock-musiikkia soittaa, niin sit sun pitää ostaa semmoinen kevyt säröinen blues-särö. Ja ongelma on se, että jos onkin vaikka joku melko hyvä pedaali, mutta sit se käyttäytyy vähän eri tavalla, että se vie sun soundia semmoisen suuntaan, mihin sä et itse haluaa. Kannattaa käyttää osittain eri asioihin noita pedaaleja kuin mitä kitaristit käyttää. Eli ne pitää testata, mikä toimii. Tai pistää mulle viestiä. Ensimmäinen pedaali on tämmöinen TC Electronicsin Polytone Mute kautta kromaattinen viritin. Eli tällä mä saan mun signaalin pois päältä. Tämä on tosi tärkeä, koska jos jousisoitin jää soimaan itsekseen kauan aikaa näin, niin nämä kielet resonoi jonkun verran itsekseen. Ja siitä tulee tollainen ääni. Säröpedaalina mä käytän tämmöistä Karl Martinin blues-säröä. Sitten seuraava, täällä on tämmöinen autovahva vahvaa pedaali. Elikkä sentituolla kaverini Bill Öströmin frendi Jimi Hendrix voisi käyttää tätä niin kuin funk soul musassa. Ilman. Yhdistän tämän säröpedaalin ja sitten tämän autovahvapedaalin, niin sitten siitä tulee tämmöinen 70-luvun Los Angelesin viintakerrokko tyynnä sauni. Ensin ilman kaikua. Sitten kaiun kanssa.
Itse tykkään tämmöistä analogista reverbeistä enemmän kuin semmoista digi-delay-tyylistä jutuista. Sitten mulla on tässä seuraavaksi tämmöinen Bossin harmonizer. Eli tällä mä saan niinku oktaavin ylös tai oktaavin alas tai kakto oktaavia alas. Ei joka aterialla, mutta silloin täällä on käytetty todella hyvä. Sitten mulla on viimeisenä tuo, näistä pedaaleista tuo loopipedaali. Tässä loopipedaalissa on vain yksi näppäin, tämä on TC Electronicsin ditto. Tämä on tosi hyvä. Mä painan tällä jalalla pedaalia, niin se rupeaa nauhoittaa kaiken, mitä mä soitan. Ja sitten kun mä painan toisen kerran oikealla jalalla sitä näppäintä, niin sitten se lopettaa sen nauhoituksen ja välittömästi rupeaa loopaamaan sitä alusta. Elikkä jos mä nyt demoon sitä sillä tavalla, että mä laitan sinne ensin yhden loopin, sitten mä nauhoitan sinne lisää jonkun toisen jutun. Tuossa ensimmäisessä biisissä esimerkiksi ja Daft Punkissa. Selonsoittoharrastus vaatii aikaa ja kärsivällisyyttä. Selonsoittoharjoittelu on vähän niin kuin joogaa jollain tavalla. Tehokkaasti harjoitteleminen sellolla on hitaasti harjoittelua, ei sillä, että mahdollisimman nopeasti. Kaikista vaikeimmat jutut on hitaita juttuja soittaa sellolla ja ruumehammat. Sitten kannattaa miettiä, kannattaako ottaa selonsoitto, jos on vaikka miljoona muuta harrastusta myös, koska tämä on vähän niin kuin kuntosali, että pitää koja niin kuin omaa selonsoittolihasta harjoittaa. Tykkää itse opettaa tosi paljon ja mulla on tosi motivoituneita oppilaita. Thank you.
Tästä loppuun vielä yksi pikku soundify. John Smith Festivalilta Laukaasta. Mä soitin ton Antoni Parlainen Trion, Tommi Salmela ja Nightwishin Marko Hietalan kanssa. Ja tässä on pikku pätkä tosta Nightwishin Islanderista. Tää on semmonen esimerkki, millä tavalla Cello-Bass voi toimia tämmössä puoliakustisessa heavy rock musiikissa. Kiitokset, että jaksoitte kuunnella näin hyvin. Kiitos Seppo Pohjolaiselle, että oli sun idea. Ja Veturitalli, muu väki siellä. Ja Jyväskylä Rock Academy ja yleisö. Facebook myös. Onko teillä mitään kysyttävää? No niin, siellä.